Se teki sellaisen koukun. Ja sitten vielä näin, että kyynärpää oli niin ties mihin asennossa. Tää on mun mielestä niin kuin, tästä huomaa ainakin ton ranteen kulman, että sitten kun tuo lasketaan, niin käsihän tulee aivan rennoksi. Onhan se nyt helpompi sitten laukastakin, kun käsi on rentona. No mä kävin ampumakoulua Lapualla ja sitten ne vanhat miehet sai, tai ei nyt vanhat miehet, ne miehet sai mut innostumaan siitä liikkuvasta maalista sitten, että vähän kiikaripyssyä näyttivät ja ruvettiin sillä sitten ampua vähän ensi liikkuvaa hirveä ja sen jälkeen sitten se rupesi muuttua enemmän liikkuvaksi maaliksi. Siinä niin kuin kuitenkin tapahtuu ja se on sitten kuitenkin niin kuin taas tarkkaa, että no se niin kuin taulu liikkuu, niin totta kai se aina niin kuin, siinä on vähän actioni ja mä en oikein pysy muutenkaan paikoillaan, niin se metsästyksellisyys siinä niin sai jonkun kipinän siinä syttymään. No, mähän olen harrastanut aika lailla kaiken näköistä nuorena, että on ollut rumpujen soittoa, suunnistusta, jalkapalloa, jääkiekkoa, vähän kaiken näköistä ja monipuolista, että pleikkaria en ole oikein ikinä tykännyt pelata ja kotona silleen TV:n ääressä edes viihtyä. Että aina on ollut silleen menevä kaveri ja aika omasta mielestä ainakin urheilullinen, että kaukalopallos ja jääkiekko, käyn lätkää pelaamassa vieläkin vähän ja kaikkea sulkapallon tynkää ynnä muuta. Että. Sitten jäi niinku jääkiekko, se oli niinku se pitkäaikaisin ja viimeisin, mikä sitten jäi ammunnan takia, että se jäi mahdollisesti joskus 15-vuotiaana ehkä. Että se väistyi sitten, että kun tajus, että voisi niinku olla mahdollisuuksia vähän parempaankin tässä ammunnassa, että kun rupesi tulemaan SM-mitalli ja kaikki fyysinen kestävyys, totta kai siitä on hyötyä, että tuskin siitä haittaa on niinku ampujalle, että kaikki koordinaatiokyky, kaikki tällainen, että silmä-käsi-koordinaatio pelittää hienosti ja sitä on niin kuin jo nuorena ruvettu reenaamaan, niin kyllähän se niin kuin tässä ammunnassa tuntuu näkyvän, että monesti sanonut, että onhan nämä niin kuin aivan järkyttävän hienoja reissuja ja tällaisia, että siis pääsee kiertämään Suomea, maailmaa ja näkee uusia ihmisiä ja sitten totta kai kaikista paras, että kun pääsee vielä vähän noita junnuja opettamaan, niin ehkä vahvuuksia on kuitenkin se, niin kuin, se tahto voittaa. Että se on niin kova, että ja sitten sieltä voi koitua joskus kohtaloksikin se, että se on sitten varmaan se heikkokin puoli, että ainakin joskus ollut huono häviämään, että tässä on kyllä sen oppinut, että ja varsinkin tällä porukalla, mitä täälläkin ollaan, niin kyllä vaikka vähän pääsee leijumaan, niin pääsee kyllä maan tasallekin aika nopeasti, että kyllä joku kyllä aina tiputtaa, että ei pääse oikein lentämään.